magnify you, Lord. We give you praise and glory. Hallelujah. Psalm 100 verse 4. Enter into his gates with thanksgiving and into his courts with praise. Be thankful unto him and bless his name. For the Lord is good. His mercy is everlasting and his truth endures to all generations. Somebody help me praise God this morning. Let's just go ahead and give him, put those hands together for Jesus. Say, I thank you. I thank you. I thank you. I thank you. Go ahead. Say, I thank you. I thank you for a new day. This is the day the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Go ahead, give him praise. Hallelujah. Blessed be God. Blessed be God. Worship him. Appreciate him. Appreciate him. Appreciate him. Hallelujah. We give you glory. Amen. Hallelujah. We have about 5 more minutes. I want us to pray a prayer before we enter into the service. Philippians chapter 1 verse 6. The Bible says, being confident of this very thing, that he which had begun a good work in us will perform it until the day of Jesus Christ. Being confident of this very thing, that he which had begun a good work in us, what God has started in this nation, God, the word perform means God will finish it. It means God will perfect it. Go ahead and talk to God. That the works you have started since Thursday this week, perform it, finish it, perfect it, beautify it. Go ahead and talk to God. Let the fire spread all over this nation. The fire of revival. Let it spread, let it spread, let it spread. Hallelujah. Maragadabo shata. Malegede baka satayande. Lekato pradusha bahaya. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, yes, yes. In Jesus' name. Hallelujah. Psalm 138, verse 8. Psalm 138, verse 8. 138 ja 8 psalmi. The Lord will perfect that. Herra tekee täydelliseksi. Which concerns me. Joka on hänestä riippuvainen. The Lord will perfect that. Herra tekee sen täydelliseksi. Which concerns me. Joka riippuu hänestä kiinni. Why don't you talk to God? Haluatko puhua Jumalalle? What God has started. Minkä Jumala on aloittanut. Father perfect it. Hän tekee sen täydelliseksi. In this nation. Ja tässä kansakunnassa. In my life. In our mission, in our region, meidän alueellamme, in Europe, Euroopassa, what God has started, mitä Jumala on aloittanut, let him perfect it. Anna hänen tehdä se what he has started in your life, minkä hän on aloittanut the elämässäsi, fire of God, Jumalan tuli, let there be perfection. Anna sen tulla go ahead and talk to God puhu Jumalalle. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Father, perfect all. Isä, tee kaikki täydelliseksi. Perfect all. Perfect all. Kaikki täydelliseksi. That concerns me. Joka on in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Maragadabahaya. Go ahead and pray. Go ahead and pray. Ole hyvä ja rukoile. That God perfect, perfect, perfect. Jumala tee täydelliseksi. That which concerns me. Kaikki se mikä on sinussa perfect kiinni. Perfect that which concerns me. Kaikki mikä on sinussa kiinni. In mikä the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. We give you the praise. Me annamme sinulle ylistyksen. In Jesus name. Jeesuksen nimessä. We have prayed. Näin me rukoilemme. One more prayer point. Vielä yksi rukousasia. Luke chapter 10. Luukas 10. Verse 19. Ja sieltä jae 19. The Bible says. Sillä sana sanoo. Behold. Katso. I give unto you power. Minä annan sinulle voiman. I give unto you power. Minä annan sinulle voiman. Somebody say I have power. Sano joku nyt, minulla on voima. Say it again. I have power. Sano uudestaan, minulla on voima. And he says to tread on serpents and scorpions. Tallata käärmeitä ja skorpioneja. And over all. Ja kaiken yli. The power of the enemy. Myöskin vihollisen yli. And nothing. Eikä mikään. Shall by enemies hurt you. Ei voi satuttaa minua. Jesus said. Jeesus sanoi. We have power. Meillä on voima. To tread. Tallata. Over all.
kaikkea. The power of the enemy. Vihollisen voimaa. The word tread means. Se tallaaminen tarkoittaa. To trample. Että sinä to tallaat. Stop you. Kaikki to alistaminen. Repress. Ja kaikki alistaminen. To crush. Risti. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Why don't you take the authority? Miksi et ottaisi auktoriteettia? Use the power this morning. Ja käytä sitä voimaa every tänään. Every forces of the enemy. Ja kaikki vihollisen voimaa. Every power of the enemy. Jokainen vihollisen voimaa. Over Europe. Kaiken Euroopan yllä. Over Finland. Suomen yllä. Let them be crushed. Olkoon siinä we tread upon them. Ja me tallaamme let them be subdued. Olkoon siinä valistus. Let them be broken. Ja kaikki vielä go ahead and pray this morning. Ja rukoile näin tänään. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Every power of the enemy. Jokainen vihollisen voima. We tread upon them. Me tallaamme sitä. Go ahead, pray. Rukoile. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Take authority. Ota auktoriteetti. Use that power. Käytä sitä voimaa. To destroy. Ole vahva. Every work of the enemy. Jokainen in the mighty name of Jesus. Vihollisen työ on tuhottu Jeesuksen nimessä. We give you the praise. Annamme sinulle ylistyksen. In Jesus mighty name we pray. Jeesuksen mahtavassa nimessä amen. Rukoilemme. Amen. Let's put our hands together for the choir. Ja annetaan aplodit kuorolle. Wave your hands to the King of Kings and the Lord of Lords. Lord, we worship you this morning. We acknowledge your presence. You've been faithful, Jesus. Hallelujah to your holy name. You are excellent. You are worthy, Jesus. There is a language the heavens see. There is a chorus the angels shout. I am privileged to join them sing. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of we go.
what a mighty God. Glory, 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 Lord. Glory, glory, Lord, we give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. Glory, glory, Lord, you are a mighty God. Come and put your hands together for the Lord. He's worthy. Give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty. Say glory, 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 Lord. Glory, glory, Lord. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord. Glory, glory, Lord. Glory, glory, Lord. You are the mighty God. This is the day. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice, and be glad in it, and be glad. Hallelujah. I'm gonna rejoice in Him. Jesus, oh, my foundation. I put
To be, he will answer.
Hallelujah. Come on, let's jam our hands together for Master Jesus. Glory be to God. Kunnia Jumalalle. Just lift up your hands and say after me. Nostakaa käteni ja toistakaa. Thank you, Jehovah. Kiitos, Jehova. Thank you, O God. Kiitos, Jumala. Because you are our strength. Koska sinä olet yksi. You are our fire. Sinä olet meidän tulemme. Thank you for this event. Kiitos tästä tapahtumasta. Come on, let's lift our hands and begin to bless his name. Nostakaa kätenne ja siunatkaa hänen nimeä. Let's acknowledge him, let's appreciate him. Arvostakaa häntä, ylistäkää häntä. Come on, open your voice. Avatkaa äänenne. Open your mouth. Avatkaa suunne. Give thanks to God. Antakaa Jumalalle for kiitos. For all the things he has been doing. Kaikki ne asiat, joita hän on tehnyt. For the things he has said to us. Kaikki ne, joita hän on aloittanut meissä. Concerning Europe. Jotka riippuvat Euroopasta. Jotka koskettavat Let's Suomea. Begin to bless his holy name. Father, we worship you. Siunatkaa häntä, me palvomme sinua. Father, we reverence you. Isä, me kunnioitamme sinua. We thank you because you are mindful of Europe. Kiitos, että sinä välität Euroopassa. Thank you because the fire has started falling. Kiitos, että olet lähettänyt tulen laskeutumaan. Thank you because Europe is not abandoned. Kiitos, että Eurooppa ei ole hylätty. Thank you because you have remembered Finland. Kiitos, että olet muistanut Suomen. We worship you today. Me palvomme sinua tänään. We praise your holy name. Me ylistämme sinun pyhän nimeäsi. We thank you because you are the God that speaks. Kiitos me sinua siitä, että olet Jumala, joka puhuu. Ja sinä teet aina sen, mikä olet puhunut. Kiitos siitä, että saamme todella herätyksen. Eurooppa tulee ylistämään Jehovaa uudestaan. Eurooppa tulee palvelemaan Jumalaa uudestaan. Me tulemme julistamaan sanaa. Ja Suomi tulee tämän tuntemaan Jeesuksesta. Ja siunamme pyhän nimeäsi. Ja sinä ennallisesti. Ja teet uudeksi. Ja sinä tulet herättämään. Eurooppa nousee jälleen. Ja meidän silmämme ovat kiinnittyneet Jehovaan. Jeesuksen nimessä. Come on, once again, clap for Jesus. Taputtakaa Jeesukselle. And at the same time, welcome one or two people that are beside you. Ja samaan aikaan tervehtiä yhtä kahta henkilöä. Just welcome one or two people that are beside you. Muutama ihmistä ympärillänne. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Hallelujah. We want to welcome everybody once again. Haluamme toivottaa teidät tervetulleeksi jälleen. To today, final conclusion of this event. Tänään on viimeinen päivä tässä tapahtumassa. Please let your faith be turned on all the seconds and minutes of today. Kääntäkää teidän uskonne jokaiseen minuuttiin ja sekuntiin tässä päivässä. We believe that today is going to be yet another greater day. Me uskomme, että tänään on vieläkin suurempi päivä. We believe that God is ready. Että Jumala on valmis. We believe that our Father in the Lord is ready. Että meidän Isämme Herrassa on valmis. At this junction we want to take the hymn. Ja seuraavaksi haluamme ottaa virren. So once again, let's appreciate the greatest choir in the world. Ja arvostetaan myöskin maailman parhainta kuoroa. As we call them to come and lead us in the hymn. Kun pyydämme heitä tulemaan johtamaan meidät tähän virren. Let's stand to our feet. The pastor from Russia, please, you need to meet our regional coordinator outside the hall. Our pastor from Russia. Ja Venäjältä oleva pastori, sinua tarvitaan tuolla käytävällä, teillä on tapaaminen. Please meet our regional coordinator outside the hall. Meidän aluejohtajamme, koordinoijamme on siellä. And we want to plead that children should be taken to the children hall. Ja pyydämme, että lapset viedään Please, lapsille parents, erityisesti varattuun tilaan. Take your children to the children hall. Vanhemmat, olkaa hyvä ja ottakaa lapsenne tänne lapsille and varattuun tilaan. And let there be no prams in this hall. Let there be no prams. Lasten vaunuja ei pidetä tässä tilassa. So that there will be enough space for the people that are on the way. Jotta täällä olisi tarpeeksi tilaa ihmisille, jotka vielä ovat tulossa. And we want to announce already ahead of time. Ja haluamme myös edeltäkäsin kuuluttaa. That when the man of God, our pastor, our father in the Lord begin to preach. Että kun meidän Isämme Herrassa pastori aloittaa saarnansa. Please let there be no picture taken. Niin silloin ei oteta valokuvia. Again, when our daddy begin to minister, kun isämme alkaa palvella, please let there be no picture taken, niin silloin ei oteta valokuvia, or recordings, eikä nauhoiteta. Praise God. Ylistys Jumalalle. Let's put our hands together. Welcome the choir. Ja kädet yhteen kuorolle. Says we will soon shout hallelujah because God will do new things.
Hallelujah.
Amen. We will read the Bible reading of today from the Psalms 136. And if you are Finnish, you can open your Bible. So Psalms 136. Yeah, and follow from there. I will read in English. May God bless the reading of his eternal and holy word. Amen. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Eli psalmi 136, alusta loppuun. Verse 2. Oh, give thanks unto the God of gods, for his mercy endureth forever. Oh, give thanks to the Lord of lords, for his mercy endureth forever. To him who alone doeth great wonders, for his mercy endureth forever. To him who by wisdom made the heavens, for his mercy endureth forever. To him who stretched out the earth above the waters, for his mercy endureth forever. To him who made great lights, for his mercy endureth forever. The sun to rule by day, for his mercy endureth forever. The moon and stars to rule by night, for his mercy endureth forever. To him who smote Egypt in their firstborn, for his mercy endureth forever. And brought out Israel from among them, for his mercy endureth forever. With a strong hand and with the outstretched arm, for his mercy endureth forever. To him who divided the Red Sea into parts, for his mercy endureth forever. And made Israel to pass through the midst of it, for his mercy endureth forever. But overthrew Pharaoh and his host in the Red Sea, for his mercy endureth forever. To him who led his people through the wilderness, for his mercy endureth forever. To him who smote great kings, for his mercy endureth forever. And slew famous kings, for his mercy endureth forever. Shihor, king of Amorites, for his mercy endureth forever. And Og, the king of Bashan, for his mercy endureth forever. And gave their land for the heritage, for his mercy endureth forever. Even an heritage unto Israel, his servant, for his mercy endureth forever. Who remembered us in our low estate, for his mercy endureth forever. And hath redeemed us from our enemies, for his mercy endureth forever. Who giveth food to all flesh, for his mercy endureth forever. Oh, give thanks unto the God of heaven, for his mercy endureth forever. Amen. Hallelujah. If you believe, jos uskot, that we have had an awesome conference, että meillä on ollut hyvä konferenssi, mahtava, fire conference in the last few days, muutamien päivien aikana ollut tulikonferenssi. Stand up on your feet and shout a big hallelujah. Voitte nousta seisomaan ja huutaa hallelujah. One more time, shout a much bigger hallelujah. Vielä suurempi hallelujah. God bless you. You can sit down. Voitte istutua. We want to use this opportunity to also specially thank haluamme käyttää tämän hetken kiittääksemme teitä. And especially the church here in Finland. Erityisesti Suomessa olevaa seurakuntaa, joka on antanut tämän mahdollisuuden thank meille. God for our visitors. Kiitos vieraillemme. And our daddy and mommy in the Lord. Ja meidän isälle ja äidille Herrassa. Who have led us throughout these days.
The Lord will continue to increase you in Jesus' name. Jatkakoon Herra teidän siunamista. This is a Thanksgiving service. Ja nyt tämä on kiitos. Thank God. Kokous, kiitämme Jumalaa. And throughout the conference, we focused on the fact that when the fire falls, kokouksen aikana olemme keskittyneet siihen, kun tuli laskeutuu. It destroys everything that stands in the way of God. Se tuhoaa kaiken, joka seisoo Jumalan so tiellä. I believe that sins have been taken away from our lives. Uskon, että synti on otettu pois elämästämme. Sorrow has gone from our lives. Suru on lähtenyt pois. And sickness has departed from us. Ja sairaus on lähtenyt pois. But many times we fail to appreciate the fact that when the fire fell, me monta kertaa arvostamme sitä, että kun tuli laskeutui. Ensimmäinen asia, mitä tapahtuu. In the book of 1 Kings, chapter 18, ensimmäinen kuningasten kirja 18 ja 8. First thing that happened, ensimmäinen asia, mitä tapahtuu. Was that the sacrifice was consumed. Tuo uhri kulutettiin tulella. Because you are here today, koska olet täällä tänään. I have good news. Minulla on hyviä uutisia. For you, because sinua you varten. Have an opportunity for your sacrifice to be accepted by the Almighty God. Koska sinulla on mahdollisuus uhraukseen Jumalan edessä. That's why in preparing your offering for today, ja siksi voit valmistaa uhrisi tätä tänään. I would like you to take a cue from Elijah. Ja voitte ottaa Elisalta myöskin Elijah prepared a special offering. Elia valmisti erityisen uhrin. Please let me tell the person next to you, please prepare a special offering. Kerro ystävällesi vieressäsi, ole valmis seuraavan erityisen uhrin. After now. Koska hetken kuluttua. Say to yourself, after now. Sano itsellesi hetken kuluttua. My story must change. Minun tarinani muuttuu. Because once God accepts your sacrifice, kun Jumala hyväksyy uhrisi, it means se tarkoittaa that your season of change has come. Että sinun aikakautesi tulee muuttumaan. Tell the person next to you, your season of change has come. Sano kaverillesi, aikakautesi muuttuu. But that is why you must give a specially prepared offering. Ja siksi sinun täytyy antaa erityisesti valmisteltu uhri. Elijah prepared a specially prepared offering. Elia valmisteli erityisen uhrin. Altar was special. Alttari oli erityinen. He prepared 12 stones. Ja siinä oli 12 kiveä. He prepared the altar. Hän valmisti alttarin. And he made sure that he got the best bullock. Ja hän valmisti, että hänellä on se paras don't forget härkä. That there were some other people. They brought a sacrifice, but their sacrifice was not accepted. Älä unohda sitä, että oli muita, jotka laittavat uhrin, mutta sitä ei hyväksytty. I want to give you an advice. Haluan antaa neuvon teille. Please let your sacrifice be the sacrifice that God will honor today. Anna sinun uhrisi olla sellainen, jota Jumala kunnioittaa tänään. And what is the definition of the sacrifice that God honors? Ja minkälainen on kuvaus sellaiselle uhrille, jota Jumala kunnioittaa? It is the one that has quality. Everybody say quality. Se on laadukas. Which means that even God will say this is a special offering. Jolloin Jumalakin sanoi, että tämä on erityinen uhri. Please make your offering special. Tehkää uhristanne erityinen. And stand up on your feet and let's pray on it. Nouskaa ylös. Because I believe that God of heaven will turn around your story. Sillä uskon, että Jumala tulee kääntämään sinun kulkusi. The season of drought has come to an end in your life. Kuivuus on loppunut elämässäsi. So with this offering. Herra, tällä uhrilla. The God of fire. Tulen Jumala. The God that walks by fire. Se Jumala, joka tekee töitä tulen kanssa. The God that is the one that is the consuming fire. Jumala, joka on kuluttavainen tuli. You are consuming everything. Sinä kulutat kaiken. That is not of yours in my life. Joka ei ole sinusta minun elämässäni, kodissani. In my ministry. Palvelutyössäni. And from this moment on. Tästä hetkestä eteenpäin. A new season has started. Uusi aikakausi on alkanut. Season of mercy. Season of favor. Armoa, suosiota. In the name of Jesus Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Okay, the choir. I'm pretty sure you dance and dance very well. Amen. Nyt voitte tanssia ja tanssikaa hyvin. I know.
Let's clap for the choir as they bring the offering back, please. Kiitos kuorolle. Can someone bring the offering back this way, please? Voitteko tuoda uhrikopat tänne? Some people still have their offerings not yet taken. Ihmisten uhri ei ole vielä otettu. Just wave it up. My own has also not been taken. Nostakaa se vain ylös ja näyttäkää. Just wave your offering. Heiluttakaa uhrianne. Where is it? Shall we also clap specially for the region 3 that has hosted this conference? Let's clap for them. Annetaan erityiskiitokset tälle alueen johdolle. It has been an awesome conference. Tämä on ollut mahtava konferenssi. Father, we just want to say thank you. Isä, haluamme kiittää sinua. This is our way. Tämä on meidän tapamme. Of acknowledging that you're a good God. Tunnustaa, että sinä olet hyvä you're Jumala. A God that has done what you promised. Ja sinä teet kaiken, mitä lupaat. You said that this conference the fire will fall. Sinä kerroit, että tässä konferenssissa indeed, tuli your fire lankea. Has fallen. Ja niin se on langennut. It has destroyed our sorrows. Se on tuhonnut surumme. It has destroyed our sins. Tuhonnut syntimme. It has destroyed everything that stands in the way of your purpose in our lives. Se on tuhonnut kaiken, mikä on seisonut sinun tarkoituksesi edessä. And now you have told us that our offering is accepted. Että meidän uhrimme on hyväksytty. Father, I say praise and thanks in Jesus' name. Isä, kiitämme Jeesuksen nimessä. At this service you have decided ja tässä kokouksessa that you are going to put the icing on the cake. Sinä tulet laittamaan kirsikan kakun we päälle. We believe you. Me uskomme sinua. That this will be the season of all-round victory. Tämä on suuren voiton aikakausi. For us in Europe, Euroopassa, Finland, Suomessa, Region 1, ja region alueella 1, 2. And region 3, the host of this meeting. Ja kolme, joka on siis end tämä has isäntä. Come to lack. And end has come to drought. Ja nyt on kuivuuden aika. In the name ohi. Of Jesus. Jeesuksen nimessä. From now on. Tästä eteenpäin. We shall witness. Me todistamme. Not only abundance. Ei ainoastaan yltäkylläisyydestä. Sateessa, but overflow vaan ylitsevuotavasta of the favor of the Almighty God in the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. All your children who have given, kaikki lapset, jotka we ovat antaneet, pray that you will do what you are promising your word. Me rukoilemme, että sinä teet niin kuin olet luvannut sanassasi. A hundredfold return grant unto them in Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Let them forever remember that you did something spectacular in their lives. Että teit jotain ihmeellistä heidän elämässään. Of this offering ja tästä and as a result of today's service. Ja tästä we commit the rest of the service into your hands. Annamme tämän kokouksen sinun käsiisi. Please take total control, Holy Spirit. Pyhä Henki, ota täysi johto. Thank you, Father. Kiitos, Isä. In Jesus' name we pray. Jeesuksen nimessä rukoilemme. People of God, say a bigger amen. Sanokaa isompi aamen. Hallelujah. Hallelujah. At this point in time, ja tässä hetkessä, it gives me great honor. Minulla on suuri kunnia to invite a woman of God. Kutsua Jumalan suuri nainen. A leader of leaders. Johtajien johtaja. A mother of mothers. Äitien äiti. A mother of millions of children all over the world. Kaikkialla maailmassa olevien miljoonien lasten äiti. The wife of our general overseer. Meidän johtajamme vaimo. Pastor Mrs. Folu Adeboye. Pastori rouva Folu Adeboye. Who we fondly call Mommy Gio. Joka. Let's invite her to give us a mother's blessing this morning. Toivotetaan hänet tervetulleeksi, että hän help me to appreciate her as she comes forward. Annetaan hänelle arvostusta. Clapping as you appreciate mommy. Amen. Amen. Kindly be seated. Voitte istutua. Without any doubts at all. Ei mitään epäilystäkään. I believe. Minä uskon. We have all received the fire of the Holy Ghost. Että olemme saaneet Pyhän Hengen tulen. In this conference. Tässä konferenssissa. And I want to thank God for region 3. Ja haluan kiittää Jumalaa tästä alueesta Euroopassa.
and their pastors, pastoreita, and the wife, ja vaimoja, and the national pastor and his wife, ja myöskin tämän kansan pastori ja hänen vaimoaan, is a maybe wife, our Nigerian wife, ja hänen nigerialaista vaimoaan, and all the host of ministers, both RCCG ja and non-RCCG. Ja kaikki myöskin palvelijat RCCG-järjestössä. And I want to tell you, haluan kertoa teille, that we've all enjoyed the conference with you. Että olemme olleet teidän kanssa tässä konferenssissa nauttinut. We are not only here, emme ole täällä vain, to let you know that the fire must fall, which has fallen, which has fallen already. Vain sen tähden, että tuli lankeasi, niin kuin se on langennutkin jo. But we too, we have added fire to our fire. Mutta me olemme halunneet tulen kautta. But what the Bible says, the Lord Jesus Christ said on the last day of the feast. Mutta viimeisenä päivänä Raamattu sanoi, että Herramme sanoi. In John chapter 7, verse 37. Johannes 7 ja 37. And I would like you to take this home. Ja haluan, että vie tämän kotiisi. Most especially in this meeting this morning. Erityisesti tästä kokouksesta tänä aamuna. In the last day of the feast. Ja viimeisenä päivänä. That great day. Suuressa juhlassa. Jesus stood and cried. Jeesus nousi ja huusi. Saying. Sanoen. If any man thirst. Jos jollakin on jano. Let him come unto me. Tulkoon hän minun tyköni. And drink. Ja juokoon. Luke chapter 7 verse 37. Lukas 7:37. Brethren, this is the last day of the feast. Tänään on juhlan viimeinen päivä. Peradventure, you are not here right from the beginning of the feast. Ja se on erilainen kuin juhlan alku. The fire is still available. Tuli on vieläkin tarjolla. And if you had been here, jos olet ollut täällä, you first you have not drunk enough. Etkä ole ensin juonut tarpeeksi. You can still have more. Voit vielä juoda lisää. If you have had enough, you can top it up. Jos olet saanut tarpeeksi, voit saada vielä enemmän. And so this morning, ja siksi tänä aamuna, as this is our departing ministration, kun tämä on se päivä, jolloin me lähdemme täältä myös pois, I believe everyone will go home fully charged. Minä toivon, että jokainen on täysin ladattu täyteen. And if the Lord tarries, ja jos Herra sanoo, anytime we hear from you, aina kun me kuulemme teistä, it shall be good news. Niin se on hyviä uutisia. And the fire will continue. Ja tuli jatkuu. God bless you. Jumala siunatkoon sinua. Good morning. Hyvää huomenta. Go on, let's appreciate God for our mother in Israel. Annetaan arvostus meidän äidillemme. Come on, let's thank God for our life. Put your hands together for the Most High. Laitetaan kädet ylös Herralle. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Saisinko monitorin? You may kindly be seated, please. Voitte istua alas. Want to take time to welcome everyone again this morning. Haluan ottaa aikaa toivottaakseni teidät tervetulleeksi. As Mommy has said, niin kuin sanotaan Raamatussa, to the concluding part of this whole conference. Tähän konferenssin loppuun. We're thankful because God has been with us. Olemme kiitollisia siitä, että Herra on ollut meidän kanssamme. And God has really been generous towards us. Herra on ollut hyvin runsas meitä kohtaan. We want to appreciate all the visitors who are here this haluamme morning. Kunnioittaa jokaista, joka olette vierailleet tässä konferenssissa. Our prayer is that you will live here with your own victory in Jesus' name. Ja rukoilemme, että saatte lähteä oman voittonne kanssa täältä. Want to also appreciate all the pastors. Haluamme kunnioittaa kaikkia pastoreita, who are here this morning. Jotka ovat tänä aamuna täällä. Our prayer is that the Most High will surely visit you. Rukoilemme, että korkein Jumala vierailee luonasi. Want our special thanks. Erityiskiitos. Goes to the special assistant to the general overseer. Tälle järjestömme johtajalle. In charge of special duties, joka on erikoistehtävissä. Pastor Belemina Obunge, for his help. Please, pastori, come on, let's appreciate him. Thank you, sir. Tämä tässä. We also want to appreciate the presence of Pastor Charles Pandey,
regional pastor in charge of Blessed Family. Come on, let's appreciate him. Haluan myös kunnioittaa pastori, joka on alueellinen johtaja, Charles. We also want to appreciate in our midst. Ja myös haluamme kunnioittaa keskuudessamme. Pastors Lassisi, their wife, ja hänen from the Netherlands. Please, let's appreciate them. Assistant to Pastor Lou. And also all the pastors from the region, we appreciate your presence. Ja kaikkia alueellisia pastoreita, ja haluamme kunnioittaa teitä. And the presence of the special assistant to General Overseer in charge of Europe work, Pastor Dili and Pastor Bukulu. Please, let's appreciate them. Pastori Dili ja pastori Bukulu, jotka ovat myös alueellisia, haluamme kunnioittaa. The time has come. Aika on tullut. For the word. Sanalle. We thank you because this has truly been a conference with fire. Kiitämme Jumalaa siitä, että tämä on ollut tulen konferenssi. We are thankful because of our daddy's presence. Olemme kiitollisia siitä, että isämme on täällä. We are appreciative for his generosity in spirit. Kiitämme hänen runsaasta hengestään. On Friday, perjantaina, one of our pastors had a testimony. Yksi pastoreistamme toi todistuksen. And the wife had been toiling a bit in labor. Että hänen vaimolla oli ollut synnytys alkamassa. Joka tuli, hänen tehtävän oli laskea kädet jokaisen ylle kokouksessa. Ja hän käytti sitä siinä kokouksessa tämmöisenä kontaktina voitelun välittämiseen. Ja kun siinä oli synnytystuskat. Soon after that, pian sen jälkeen the baby came out, vauva syntyi normaalisti. Somebody shout a loud hallelujah. Huutakaa hallelujaa. Now please note. Huomioikaa. God is ready. Jumala on valmis. And I believe today will be a life-changing experience in all our lives. Ja uskon, että tämä tulemaan elämään muuttava kokemus. Your expectation matters. Sinun odotusarvollasi on merkitystä. So let's stretch out our faith and be ready. Joten otetaan oikein uskomme esille ja olla valmiita. I'd like us to please thank God for our daddy in the Lord. Kiitetään meidän isämme Herrassa. For his patience with us in Europe. Että hän on ollut kärsivällinen meitä eurooppalaisia kohtaan. For his love for us in particular. Erityisesti hänen rakkaudestaan meitä kohtaan. Many people want to see him all over the world. Monet haluavat nähdä häntä ympäri maailmaa. Presidents of nations. Kansakuntien presidentit. Even this morning. Jopa tänä aamuna. Somebody came to see little me that they want to see him. President of nations. Jopa tänä aamuna sain viestin. So for us to have him here with us. Joten se on erityinen asia, että hän in on tänään Helsinki, täällä. Helsingissä. In Finland. Suomessa. In the last 3-4 days. Viimeiset 3-4 päivää. Ladies and gentlemen, rise on your feet. Herrat, noustaan ylös. Put your hands together with shouts of joy. Let's welcome our Father and the Lord, the General Overseer of RCCG, Pastor E.A. Adeboye. Everybody shout, Daddy G.O. Come on, wave your hands together for the Lord. Tervetulleeksi. Amen. Let us pray. Nyt rukoillaan. We give you all the glory. We give you honor. We give you all the glory. We give you honor, Jesus. We give you all the glory, we give you honor, we give you all the glory, we give you honor, amen, we give you all the glory, we give you all. Almighty, we give you all the glory. Kaikki valtias, annamme sinulle kaiken kunnian. We give you honor. Annamme sinulle kunnian. We give you adoration, Lord. Annamme palvontamme sinulle, kunnioituksemme.
Thank you for this day you have made. Kiitos tästä päivästä, jonka olet tehnyt. Thank you because today we shall rejoice. Kiitos, että tänään saamme iloita. We shall be glad in you. Saamme olla iloisia sinussa. Accept our worship in Jesus' name. Ota vastaan ylistyksemme sinussa. Father, thank you for Finland. Isä, kiitos Suomesta. Thank you because kiitos, että a new beginning has come. Uusi alku on tullut. Accept our worship in Jesus' name. Ota vastaan ylistyksemme Jeesuksen nimessä. Father, today bless your children. Herra, tänään siunaa ihmis lampaitasi. Meet all their needs. Täytä heidän kaikki tarpeensa. Save souls today. Pelasta sieluja. Heal the sick today. Paranna sairaat tänään. Set the captives free today. Vapauta ne, jotka ovat kahleitettuja. Let every one of us leave here with overflowing joy. Anna meidän kaikkien lähteä suurella ilolla pois. In Jesus' mighty name, Jeesuksen we have prayed. Jeesuksen väkevässä nimessä olemme rukoilleet. Amen. Amen. Well, let somebody shout hallelujah. Huudetaan hallelujaa. Please shake hands with one or two people and tell them God will bless muutamia. You this morning. Sano, että Herra tulee sinua siunaamaan tänä aamuna. And God will bless you this morning. And then you may please be seated. Voitte istutua alas. I just want to thank the Almighty God for making it possible for us to be here at this moment. Haluan kiittää kaikkivaltiasta Jumalaa siitä mahdollisuudesta saamme olla tänään täällä. And I want to join my wife in saying thank you very much for your very hot welcome. Haluan yhtyä vaimoni sanoihin kiitos suuresta työstä. We travel all over the world. Me matkustamme ympäri maailmaa. And we know when we are in certain nations, we are just being tolerated. Joissakin maissa meitä juuri ja juuri siedetään. But since we came here, mutta kun tulimme tänne, we feel that we have been truly welcome. Me koemme, että meidät on todella otettu vastaan. Even our driver went out of his way to make a special souvenir for me and my wife. Jopa meidän kuskimme meni ja teki erityisen muistolahjan meille. Matkamuiston. Thank you very much. Kiitos sinulle. In the mighty name of Jesus, we shall come back again. Jeesuksen nimessä tulemme takaisin. First King chapter 17. Ensimmäinen kuningasten kirja 17 luku. I'll be reading from verse 8 to 16. Jakeesta 8-16. First Kings chapter 17. Ensimmäinen kuninkaiden kirja 17 jakeesta 8-16. From verse 8 to 16. And the word of the Lord came unto Elijah, saying, Arise, get thee to Zarephath, which belongeth to Sidon, and dwell there. Behold, I have commanded a widow woman there to sustain thee. So he arose and went to Zarephath. And when he came to the gate of the city, behold, the widow woman was there gathering of sticks. And he called to her and said, Fetch me, I pray thee, a little water in a vessel that I may drink. And as she was going to fetch it, he called to her and said, Bring me, I pray thee, a morsel of bread in thy hand. And she said, As the Lord thy God liveth, I have not a cake, but an handful of meal in a barrel, and a little oil in a cruse. And behold, I'm gathering two sticks, that I may go in and dress it for me and my son, that we may eat it and die. And Elijah said unto her, Fear not. Go and do as thou hast said,
But make me thereof a little cake first, and bring it unto me. And after, make for thee and for thy son. For thus saith the Lord God of Israel, the barrel of meal shall not waste, neither shall the cruse of oil fail, until the day that the Lord sendeth rain upon the earth. And she went and did according to the saying of Elijah, and she and he and her house did eat many days. And the barrel of meal wasted not, neither did the cruse of oil fail, according to the word of the Lord, which he spake by Elijah. This morning, I want you to take note of just a few words. Haluan puhua tänä aamuna muutamia sanoja. The first thing is that you must not allow anyone to write you off. Ensinnäkin, kukaan ei saa työntää sinua pois. Don't let anybody say to you that there's no hope for you. Älä anna kenenkään sanoa sinulle, että sinulle ei ole toivoa. Because in the story here, koska tässä tarinassa, this woman had only one meal left for herself and her son. Tällä naisella, leski naisella, oli vain yksi ateria itselleen ja pojalleen. And the situation was so bad. Tilanne oli niin paha. She was contemplating suicide. Joten hän pohti itsetuhoisia ajatuksia. So she just wanted one final meal, and then both herself and her son would die. Joten hän halusi yhden aterian, ja sitten hän ja hänen poikansa kuolevat. Situations looked very bleak. Tilanteet voivat näyttää isoilta. But you see, whenever we say let the fire fall, mutta aina kun sanomme, että tulkoon tulesi, all we are saying is let God pay a visit. Me sanomme vain, että Herra, tulkoon sinun vierailusi. And I believe that the Almighty God has decided to pay a visit to Finland at this moment. Minä uskon, että Herra haluaa tuoda vierailunsa Suomeen tällä hetkellä. I am not the Almighty God, I'm just his servant. Minä en ole kaikkivaltias, olen hänen palvelijansa. And so take note, please. Joten huomioikaa. That you do not allow anybody to write you off too soon. Älkää antako kenenkään laittaa sinua sivuun siitä, mitä kuuluu sinulle. Because Ecclesiastes chapter 9 verse 4. Koska Saarnaajan kirjassa sanotaan näin. Ecclesiastes chapter 9 verse 4. 9. luku jae 4. Made it clear that as long as you are still alive. Niin kauan kuin olet elossa. A living dog is still better than a dead lion. Joten elävänä oleminen on parempi kuin kuollut leijona. Job chapter 14 verse 7 to 9. Job 14 7-9. Job 14 7 to 9. Job 14 7-9. Made it clear. Olkoon se selvää. I may look like a dead tree. Saatan näyttää kuolelta puulta. But that tree is not uprooted. Mutta se ei ole juurineen nostettu pois. As long as the root is in the ground, ja niin kauan kuin juuret ovat maassa, if that tree would smell water, niin se saattaa tuoksua miltä tahansa. It will grow vedeltä. Again. Ja se tulee kasvamaan niiden juurien tähden. Psalm 150 verse 6. Ja sitten 150. Psalmi 115. Psalm 150 verse 6. Jakeesta 6. Says that all those things that have breath kaikki should praise God. Kaikki ne, jossa on elämän henki, ylistäköön Jumalaa. And so as long as I'm still breathing, niin kauan kuin minä hengitän, I can still praise God. Voin ylistää Herraa. So those of you who are here who are still breathing, joten te, jotka hengitätte täällä, let me hear you shout hallelujah. Hallelujah huuda. Your friends may think it's already too late for you.
Ystäväsi saattavat ajatella, että on liian myöhäistä. Your relatives may think it's already too late for you. Sukulaisi saattavat ajatella, että on liian myöhäistä. But don't let them write you off. Mutta älä Hanna heidän laittaa sinua pois toivostasi. Because in John 11, koska Johanneksen kirjassa luvussa 11, from verse 39 to 44, ja siellä sitten jakeesta John, 31 ja 39 siitä eteenpäin. John 11. Johannes 11. From 39 to 44. 39 ja 44. When Jesus got to the tomb of Lazarus. Miksi Jeesus meni sinne Lasaruksen haudalle? His sister said. Hänen siskonsa oli sanonut. Lord, don't waste your time. Älä hukkaa aikaasi, mestari. It's already too late for this. On jo liian myöhäistä. If you had come 4 years ago, 4 days ago. Jos olisit tullut 4 päivää sitten. There might be hope. Saattaisi olla toivoa. But now. Mutta nyt. He's not only dead. Hän ei ole vain kuollut. Not only buried. Ei vaan laitettu hautaan. He's already stinking. Hän haisee. And the Lord said. Ja Herra sanoi. That's your opinion. Se on sinun näkemyksesi. I am see the resurrection and the life. Minä olen ylösnousemus ja elämä. Don't let anybody write you off. Älä anna kenenkään laittaa sinua syrjään. That's point number one. Se on ensimmäinen pointti. Point number two. Sitten toinen asia. Don't write yourself off. Älä itseäsi laita sivuun. Because that one is far more serious than other people writing you off. Koska se on paljon vakavampaa, jos itsellesi teet tämän, kuin jos joku toinen tekee. Don't let doctor's report. Älä anna lääkärin raportin. Cause you to write yourself off. Aiheuttaa sitä, että laitat itsesi toivosta ulos. Thank God for doctors. Kiitos Jumalalle lääkäreistä. Wonderful people. Mahtavia ihmisiä. Highly educated people. Korkeasti koulutettuja. Oh, what would the world do without doctors? Mitä maailma tekisikään ilman lääkäreitä? But they are not God. Mutta he eivät ole Jumala. They are not the one who made you. He eivät ole se, joka teki sinut. There's a report greater than that of the doctor. On olemassa suurempi raportti kuin lääkärin raportti. In Mark chapter 5. Markuksen evankeliumi luku 5. From verse 25 to 34. Jakeesta 25 ja 34. Mark 5. Markus 5. 25 to 34. 25 ja 34. The Bible tells us the story of a woman with issue of blood. Ja Raamattu kertoo tästä verenvuotoa sairastavasta naisesta. Oh, she had visited doctors. Hän oli käynyt lääkäreiden luona. They had referred her from one doctor to another. He olivat siirrelleet häntä lääkäriltä toiselle. She spent everything she had. Hän käytti kaiken omaisuutensa. And instead of getting better, she got worse. Sen sijaan, että hän olisi tullut paremmaksi, hän tuli huonommaksi. But she refused to write herself off. Mutta hän päätti, että hän ei luovu toivosta. She made up her mind. Hän päätti omassa mielessään. There's one doctor left. On vielä yksi tohtori jäljellä. The one who will not refer my case. Yksi, joka käsittelee minun tapaukseni. So she said, if I can just touch the hem of his garment. Joten hän sanoi, jos voin vain koskettaa hänen helmansa lievettä. I know he will heal me. Tiedän, että hän parantaa minut. And I won't even have to pay. Ja minun ei tarvitse edes maksaa siitä. Don't write yourself off. Älä kirjoita itseäsi ulos. God is here on his throne. Jumala on valtaistuimellaan. Jesus is here in the business of miracles. Jeesus tekee edelleen ihmeitä. And is visiting today. Ja hän on vierailee tänään. She came, she tore the hem of the garment of Jesus. Hän tuli ja kosketti Jeesuksen viitan lievettä. And what human doctors could not do. Ja se mitä inhimilliset lääkärit eivät voineet tehdä. Jesus did for her. Jeesus teki hänelle. In Mark chapter 10. Markuksen evankeliumi luku 10. Verse 46 to 52. 36 ja 52. Mark 10. Markus 10. 46 to 52. 46 ja 52. When Bartimaeus saw Jesus passing by. Kun nähtiin, että Jeesus kulkee ohi. And was crying for mercy. Ja tämä sokea mies huusi apua. The people told him to keep quiet. Ihmiset sanoivat hänelle, että ole hiljaa. And they had reasons for saying so. Ja heillä oli oma syynsä sanoa näin.
This man didn't have eye problem. Tällä miehellä ei ollut tätä silmäongelmaa. He was born blind. Hän oli syntynyt sokeana. He never had eyes. Hänellä ei koskaan ollutkaan silmiä. So they told him. Joten he sanoivat hänelle. Your case is hopeless. Että sinun tarinasi on toivoton. Don't disturb the master. Älä häiritse mestaria. They wrote him off. Joten he laittoivat hänet sivuun. But he refused to write himself off. Mutta hän päätti, että minä en halua tätä. So he cried louder. Joten hän huusi kovalla äänellä. And he got his miracle. Ja hän sai ihmeensä. I believe there is someone here too. Uskon, että täällä on joku tänään. When it's time to pray, että kun on aika rukoilla. You're not going to listen to those who say don't shout. Niin sä et kuuntele niitä, jotka sanoo, että älä siinä melua huuda. You're going to shout until God will hear you. Sä huudat niin kauan, että Jumala kuulee sinua. Because you've made up your mind, you are not going to write yourself off. Koska sä olet päättänyt, että sinulle on toivoa. In Mark chapter 5. Markuksen evankeliumi 5. luku. From verse 1 to 20. Jakeesta 1-20. Mark 5 from verse 1 to 20. Markus 5 jakeesta 1-20. It is the story of the madman of Gadara. Se kertoo tästä Gadaran hullusta miehestä. He was far gone. Hän oli aivan mielipuoli. Humanly speaking, there was no hope for him. Inhimillisesti hänelle ei ollut toivoa. He himself had looked around. Hänellä itsellään oli ongelmia. And decided if he died, nobody will bother to bury him. Et jos hän kuolee, kukaan ei tule häntä hautaamaan. So he started living in a tomb. Joten hän päätti, hän elää luolissa. So that when death comes, it will be already prepared. Jotta kun he tulee, niin hän on valmistautunut. And then he saw Jesus passing by. Mut sitten hän näki Jeesuksen. Ah, he felt the fire had fallen for him. Ja silloin oli tullut hänen hetkensä. And because he refused to write himself off. Ja koska hän päätti, että hänelle on toivoa. He ran to meet Jesus. Hän juoksi Jeesuksen luokse. He surrendered to him. Hän antautui hänelle. He said, if nobody else can help me, at least Jesus can. Jos kukaan ei voi minua auttaa, niin Jeesus voi. And that man woke up in the morning a written off madman. Tämä mies, joka heräsi täysin mielipuolena. Before the day was over, ennen kuin päivä loppui, he was an evangelist. Hän oli evankelista. Because after God restored him, koska sit kun Jumala laittoi hänet kuntoon, he sent him on an errand to work for him. Hän lähetti hänet asioille, hänen asioilleen. Don't write yourself off. Älä kirjoita itseäsi ulos toivosta. There was a banker. Oli pankkiri. A manager of a bank. Hän oli managerina siellä, esimiestason ihminen. In Nigeria. Nigeriassa. He ran mad. Hän menetti järkensä. He lost his brain. Hissi ei mennyt ylös asti. He became violently mad. Hänestä tuli tämmönen väkivaltainen mies. He took 6 strong policemen to restrain him. Tarvittiin 6 poliisimiestä ottamaan hänet kiinni. That's how mad he was. Niin hulluksi hän tuli. And then they put handcuffs on his hands. Sitten he laittoivat käsiraudat hänen ylleen. They had to put shackles on his feet. Ja laittaa vielä kahleet jalkoihin. And they were carrying him in chains to the asylum. Ja sitten he kantoivat hänet kahleissa sinne säilöön. But inside him there was a little spark of fire. Mutta hänen sisällään oli pieni toivon kipinä. A little spark of hope. Pieni toivon kipinä sisimmässä. And he managed to tell the policeman. Ja hän onnistui sanomaan poliisi sedälle. Before you take me to the hospital. Ennen kuin viette minut sairaalaan. Take me to my father in the Lord. Viekää minut minun isäni luokse Herrassa. Take me to redemption camp. Viekää minut sinne Redemption-keskukseen. If I can get to Redemption, jos vain voin päästä sinne Redemptionin keskukseen, seurakuntakeskukseen, niin minä pääsen vapaaksi. They looked at him. Ja he katsoivat häntä. Somehow they felt the one who is speaking is not really the madman. There is something inside him. Ja jotenkin he ymmärsivät, että nyt ei puhu tämä hulluus tässä ihmisessä, vaan jotain on tässä. So they brought him to redemption camp. Joten he toivat hänet sinne keskukseen, Redeem-keskukseen. And when they saw me,
Ja kun he näkivät minut, they told me what he said. He kertoivat, mitä tämä mies on sanonut. He couldn't speak anymore. Hän ei voinut puhua enää. But the policeman said, this man said we should bring him here. Mutta poliisi sitä sanoi, että tämä hullu sanoi, että meidän on tuotava sinut tänne. And that he said if he can come to this place, he will be made whole. Ja hän itse sanoi, että jos hänet tuodaan tänne, hän tulee parantumaan. I said, well, what are you waiting for? Sitten mä sanoin, mitä te odotatte? Loosen. Päästäkää hänet irti. Let him come down from the car. From päästäkää the hänet sieltä kuljetusvälineestä pois. They said we can't lose him. Mutta emme voi häntä päästää irti. It took a lot of effort to capture him. Tarvittiin niin paljon voimia saada hänet kiinni. I said release. Mä sanoin päästäkää hänet irti. He said we will hold you responsible. Mä sanoin me pidämme sinua vastuullisena sitten. I said I agree. Mä sanoin selvä. Because he said. Koska hän sanoi. If I can touch this ground, jos voin koskettaa tätä maaperää, I will be free. Minä vapaudun. And so reluctantly, joten he vapauttivat hänet. They removed the shackles. He ottivat kahleet irti. He stepped out of the car. Hän nousi autosta pois. As he touched the ground, kun hän kosketti maaperää, it was all. I never had to pray for him. Minun ei tarvinnut edes rukoilla hänen puolestaan. Hän itse antoi itsellensä toivon. Please help me tell your neighbor. Sanoppa naapurillesi. Don't write yourself off. Älä kirjoita toivoasi pois. And point number three. Ja sitten kohta kolme. Is that help is coming your way. Toivo tulee sinun luoksesi. This woman, this widow that we read about. Tämä Sarpatin leski, josta luimme. They didn't know God was already planning for her. Hän ei tiennyt, että Jumala oli jo valmistellut häntä varten. All she could see was the end. Hän vain näki sen lopun, mikä oli. But even before she went to go and fetch firewood. Mutta ennen kuin hän meni ruokkimaan itsensä. God had spoken to his servant. Jumala oli puhunut palvelijalleen. Go to this widow. Mene tämän lesken luokse. She didn't know what God had planned. Hän ei tiennyt, mitä Jumala on suunnitellut. You are here in Finland. Te olette täällä Suomessa. Many of you never knew God had planned something for you. Moni teistä ei ehkä tiedä, mitä Jumala on suunnitellut sinua varten. But he had planned long ago. Mutta hän on suunnitellut jo kauan aikaa sitten. He made a plan for you. Hän teki suunnitelman sinua varten. And I believe that today you see the fulfillment of that plan. Ja haluan uskoa, että tänään näet sen täyttymyksen siitä toivosta. Why? Miksi? Psalm 46 verse 1. Psalmien kirja 46. Psalm 46. Psalmi 46. Verse 1. 1. Calls him the ever-present help in time of trouble. Kutsuu häntä avuksi kaikissa vaikeuksissa. And when you read Isaiah 41. Ja kun luet Jesaja 41. From verse 10 to 13. 10:stä jakeeseen 13. Isaiah 41. Jesaja 41, 10-13. Verse 10 to 13, the Almighty God promised. Jumala kaikki valtias lupasi. He said, I will help you. Minä autan sinua. He said, I will hold you by your right hand. Minä pidän sinua sinun oikeasta kädestäsi. And I will say to you, I will help you. Sanoin, minä autan sinua. He even promised. Hän jopa lupasi. That all those who are fighting against you. Että kaikki ne, jotka sotivat sinua vastaan. He said they be as nothing. Ovat ne eivät ole minkään arvoisia. He said you look for them, you won't even find them. Sä etsit heitä, mutta et löydä heitä. He said because I will help you. Hän sanoi sen, koska sanoi minä autan sinua. Psalm 121. Psalmi 21. Verses 1 and 2. Ensimmäinen jae ja siitä eteenpäin. Psalm 121 verses 1 and 2. Psalmi 121. David said. David sanoi. I will lift up my eyes to thee. Minä kohotan katseeni sinun puoleesi. From whence cometh my help? Mistä tulee minun apuni? My help cometh from the Lord. Minun apuni tulee Herralta. Who made heaven and earth? Joka teki taivaan ja maan. I believe that those of us who have been lifting up our eyes to God. Uskon, että ne meistä, jotka nostavat katseensa ylös. Expecting help all these days. Jotka ovat odottaneet apua kaikki nämä päivät.
Help will come today. Apu tulee tänään. And you know what? Ja tiedätkö mitä? His help is always coming when you are not even expecting. Ja hänen apunsa tulee aina kun et edes sitä osaa odottaa. It's the story of two of my children. On tarina kahdesta lapsestani. They went on scholarship to study in America. He saivat tämmöisen stipendin ja menivät opiskelemaan Amerikkaan. And while they were there, ja kun he olivat siellä, the wife gave birth to a set of twins. Ja tämä vaimo sitten, hän synnytti kaksoset. And then there was a military coup in Nigeria. Ja sitten oli jonkinlainen tämmöinen armeija liittyvä asia siellä Nigeriassa. And a new government came. Uusi hallitus tuli valtaan. And canceled their scholarship. Ja esti tämän stipendin hyödyntämisen. But they were already in America. Mutta he olivat jo siellä Amerikassa. They were already studying. Olivat jo siellä opiskelemassa. The money was no longer coming from Mutta home. Sitten rahavirta tyrehtyi. And so problem came. Joten ongelmat tulivat. They had nothing left. Heillä ei ollut mitään jäljellä. They were hungry. Heillä oli nälkä. And the worst of all was the twins were hungry. Ja nämä kaksoslapset oli nälkäisiä. So one day, joten eräänä päivänä, the twins were crying. Ne kaksoset itkivät. Because no food. Koska ei ollut ruokaa. The father couldn't bear the crying anymore. Se isä ei enää kestänyt sitä itkua. So he left the house and went to the library. Joten hän lähti kotoa ja meni kirjastoon. Not that he wanted to study, it's just that he couldn't bear the crying. Hän halusi vain lähteä mennä opiskelemaan, koska ei kestänyt lasten itkua. But the mother couldn't leave the children. Mutta äiti ei voinut jättää lapsiansa. And so she decided. Joten hän päätti. We have prayed, nothing happened. Me olemme nyt rukoilleet. We have prayed and nothing happened. Me olemme rukoilleet ja mitään ei tapahtunut. But our Father in the Lord taught us. Mutta meidän isämme Herrassa opetti meitä. That when we pray and nothing happens. Kun rukoilemme ja mitään ei tapahdu. Then we should start praising God. Me ehkä me alamme ylistämään Herraa. So she took her tambourine. Hän otti tampurinin esille. And began to sing and praise God. Alkoi ylistää ja laulaa Herraa. Unknown to her. Ja sitten hänelle tuli tämä. There was a group of Christians. Oli kristittyjen ryhmä. American Christians. Amerikkalaisia kristittyjä. Who were going from house to house to jotka kulkivat witness. Talosta taloon. They'd been around for quite a while. He olivat jo tehneet sitä jonkun aikaa. And they now said, we are tired, we want to go home. Ja sitten siellä sanottiin, että me ollaan väsyneitä, mennään jo kotiin. But the Holy Spirit spoke to their leader. Mutta Herra puhui sille johtajalle näin. And said, one more house. Yksi talo vielä. Go to this one Mene house. Tähän tiettyyn taloon. So they came. Joten he tulivat. They knocked at the door. Ja he koputtivat siihen oveen. My daughter opened the door. Minun tyttäreni avasi sen oven. It was a huge white man. Iso valkoinen mies ovella. The twins saw him. Kaksoset näkivät hänet. And stopped crying for a moment. Ja alkoivat itkemään. And the man said, ja mies sanoi, we want to talk to you about Jesus. Haluamme puhua teille Jeesuksesta. My daughter said, come in. Tyttären sanoi, tulkaa sisälle. And they saw the tambourine in her hand. Ja he näkivät sen tampurini hänen kädessään. And as they were settling down, ja kun he sitten istuivat alas, my daughter said, I am a Christian. Tyttären sanoi, minä olen kristitty. I would have loved to entertain you. Haluaisin pitää teistä hyvää huolta. But there's nothing in the house. Mutta ei ole mitään, mitä antaa. The tall man said, what do you mean, nothing in the house? Pitkä mies sanoi, mitä sä tarkoitat tällä? You don't even have a bottle of coke? Eikö teillä ole edes kokispulloa? He said nothing in the house. Ei mitään. So the tall man went to the fridge. Joten se pitkä mies meni sinne jääkaapille. Opened the fridge. Avasi sen. It was empty. Se oli tyhjä. Went to the kitchen. Meni keittiöön. Nothing. Ei mitään. What happened? Mitä tapahtui teille? My daughter told her. Tyttäreni kertoi. He said wait. Hän sanoi sitten, että odota. So he went to the supermarket. Hän meni sitten paikalliseen supermarkettiin. Brought food. Toi ruokaa. And the following day. Seuraavana päivänä. Got a job for the husband. Hanki työpaikan sille miehelle.
The last time we were talking, viimeksi kun keskustelimme, they already had two houses. Heillä on jo kaksi taloa. Help is coming. Apu on tulossa. I want you to prophesy to yourself. Haluan, että profetoit itsellesi. Tell your neighbor so somebody will hear the prophecies. Sano sinne naapurille, että joku kuuli sitä sanaa. Help is coming for me. Apu on tulossa. Help is coming for me. Apu on tulossa minulle. And then the next thing you need to do. Sitten seuraava asia, joka pitää tietää. Is just like this widow did. Niin kuin tämä Sarpatin leski. Believe God. Usko Jumalaa. And believe his prophet. Ja usko hänen profeettaansa. When Elijah said. Kun Elia sanoi. Go and prepare my own meal first. Valmista minulle tämä ateria ensin. And then prepare for yourself and your son. Ja sitten vasta valmista itsellesi ja pojallesi. Because God said. Koska Jumala sanoi. The food will never end. Ruoka ei tule loppumaan. She believed God. Hän uskoi Jumalaan. She believed God's prophet. Ja hän uskoi Herran profeettaan. I'm asking you to believe God today. Minä pyydän, että uskoisit Jumalaan tänään. And believe this little boy who is speaking for him. Ja uskoisit tähän pieneen poikaan, joka puhuu sinulle. Because 2 Chronicles chapter 20 verse 20. Toinen aikakirja ja luvusta 20. 2 Chronicles chapter 20 verse 20. Ja sieltä jakeesta 20. Said if you will believe God. Sanot, jos sinä uskot Jumalaan. You will be established. Sinut tullaan asettamaan. You believe his prophet. Jos uskot hänen profeettaansa. You will prosper. Sinä tulet menestymään. In Numbers chapter 23 verse 19. Kolmas Mooseksen kirja ja luvusta. Numbers 23 verse 19. Numbers. Joo, 23 ja 19. Numbers 23 verse 19. The Bible says. Raamattu sanoo. God is not a man. Jumala ei ole niin kuin ihminen. That he should lie. Että hän valehtelisi. It's not the son of man that he will repent. Hän ei ole niin kuin ihminen, jonka täytyisi tehdä parannusta. Has he spoken and will he not do it? Eikö hän ole, jos hän on puhunut, hän tekee sen. God won't lie. God won't Jumala lie. Ei valehtele. So okay, I believe God. Joten sanot kyllä, mä uskon Jumalaan. But what about his prophet? Miten sitten hänen profeettansa? In 1 Samuel chapter 3. Ensimmäinen Samuelin kirja luku 3. 1 Samuel chapter 3. Ensimmäinen Samuel luku kirja 3. Verse 19. Jakeesta 19. The Bible said. Raamattu sanoo. He will not even allow the word of his servant to fall to the ground. Hän ei anna palvelijansa sanojen valua hukkaan. God has sent me to tell you. Herra on lähettänyt minut kertomaan teille. Help has come your way. Apu on tullut teitä varten. It may sound to you as just a preacher speaking. Se on aivan niin kuin tässä nyt sanotaan sinulle. But it is God speaking through the speaker. Se on niin kuin Jumala puhuu puhujansa kautta. I've told my people. Olen kertonut omalle väelleni. Many a times when God is prophesying through me. Että monesti kun Herra profetoi kautta tulee sanoma. A few of them find it difficult. To hold on to what I've just said. Jos sun on vaikeuksia ottaa vastaan se, mitä olen puhunut. Because I don't shake and jerk. Koska en tanssi siinä ja liiku tällä tavalla näin. Maybe if I shake a little. Että jos vähän tälle itseäni liikuttaisin. And I say, "Those is the Lord." Jumala sanoo. Then maybe they say, oh, okay, maybe. Että ehkä, no niin, nyt se on Jumala puhuu sitten. When God wants to speak, he just speaks. Mutta kun Jumala haluaa puhua, niin hän vain puhuu. And whatever he says will come to pass. Ja se mitä hän puhuu, se tulee toteen. One of my daughters. Yksi tyttäristäni. Came to a program like this. Tuli tämmöiseen tapahtumaan mukaan. And God spoke. Ja Jumala puhui. He said there's somebody in the crowd. Et täällä on joku yleisössä nytten. Who was going to apply for visa. Joka on halunnut hakea viisumia. That
The visa is already granted. Että se viisumi on jo luva tulossa sinulle. She was glad because she was going to apply for American visa. Ja hän oli iloinen, koska hän oli hakenut, hän halusi hakea Amerikkaa viisumia. So the following Monday she went. Joten seuraavana maanantaina hän sitten meni sinne. And the lady in charge of visa. Ja se nainen, joka vastasi viisumeista. Turned her down. Sanoi, että mene pois. I refuse you visa. En anna sinulle viisumia. And the guy said no. Ja se mies sanoi, että ei. You can't refuse me. Et voi minua työntää my pois. My father in the law said. Minun pastorini sanoi näin. The visa is already granted. Että viisumi on jo luvattu sinulle. And the lady laughed. Ja tämä nainen vain nauroi. Who is your father? Kuka on sinun isäsi? Oh, Pastor Adeboye. Pastori Adeboye. Oh, she laughed more. Ja sitten hän vielä enemmän nauroi. I thought you were going to say your father is the governor. Mä luulin, että sun isäsi on joku kuvernööri. Your father is pastor. Mut sun isäsi on tämmönen pastori. Get away from here. Mene pois täältä. And she. Ja tämä naishenkilö. She was reluctant. Hän ei halunnut lähteä. But God spoke. Jumalan sana. She gathered the papers. Hän otti ne paperit siitä. Reluctant to go. Ja sitten meni pois ja rukoili. And the lady in charge of visa said. Ja tämä viisuminainen sanoi. Come. Tule. Because you made me laugh. Koska sait minut nauramaan. I give you the visa. Minä annan sinulle viisumin. They don't give visa because you make them laugh. Ne eivät anna viisumia, koska saat heidät nauramaan. But when God speaks, mutta kun Jumala puhuu, it is done. Se on tehty. May I prophesy to someone today? Saanko profetoida? Your victory will be total. Sinun voittosi on totaalinen. Let me conclude. Ja sitten päätän. When the fire falls, kun tuli lankeaa, miracles happen. Ihmeitä tapahtuu. Great things happen. Mahtavia asioita tapahtuu. But it depends on you. Mutta se riippuu sinusta. When God says, I want to perform a miracle, kun Jumala sanoo, haluan tehdä ihmeen, he has more than enough ability to do so. Hänellä on enemmän kaikki kyky tehdä se. He has more than all the resources in the world to do so. Hänellä on kaikki maailman resurssit, että hän voi tehdä sen. When he said in John chapter 14 verse 14. Kun hän sanoi Johanneksen evankeliumissa luvussa 13 ja jae 14. John 14 verse 14. Johannes 14:14. That if you ask anything in my name I will do it. Jos pyydätte mitä tahansa minun nimessäni sen minä teen. Bible scholars said. Raamatun tutkijat sanovat. That what God is saying there is this. Että se, mitä Jumala sanoo, on näin. If you ask me for something, että jos pyydätte minulta jotakin, and I don't have it, ja minulla ei ole sitä, I will create it. Minä luon sen. In other words, if you can think of something that God never thought of, jos pystyt kuvittelemaan jotain, mitä ei ole, when he was creating the heaven and the earth, kun hän loi taivaan ja maan, he will create it because of you. Hän loi sen sinua varten. But that is for those who are his children. Mutta se on niille, jotka ovat hänen lapsiaan. Those who have surrendered their lives to him. Ne, jotka ovat antautuneet hänelle. Those who will do his will. Niille, jotka tekevät hänen tahtonsa. A man came to me. Mies tuli minun luokseni. And said, sir. Sanoi, Herra. I hear that you are a prophet of God. Kuulin, että olet Herran profeetta. I said, I'm a pastor. Sanoin, että olen pastori. But I hear from God once in a while. Mut silloin tällöin kuulen Jumalalta. He said, but they told me that whatever you say comes to pass. He sanoivat, että kun sinä sanot jotain, se tulee tapahtumaan. I said, God has been faithful. Sanoit, kyllä Jumala on ollut uskollinen. He said, can you tell me my future? Hän sanoi, voitko kertoa minulle tulevaisuuteni? I said, that is simple. Mä sanoin, se on helppoa. You just answer one question. Vastaat vain yhteen kysymykseen. And I will tell you your future. Ja mä kerron sinulle sun tulevaisuutesi. Are you born again? Oletko uudesti syntynyt? Are you a child of God? Oletko Jumalan lapsi?
He said, no. Hän sanoi, en ole. I said, your future will be terrible. Mä sanoin, sit sun tulevaisuutesi on ihan kamala. He said, how do you know? Mistä sä voit sen tietää? You have not prayed. Sä et ole rukoillut. You don't even know my name. Sä et edes tiedä nimeäni. I say it is written. Mä sanoin, että se on kirjoitettu. Woe to the wicked. Sille, joka on voi sitä, joka on syntinen. He shall be ill with him. Se hänelle käy huonosti. Isaiah chapter 3, verse 11. Jesaja 3. Isaiah chapter 3. Jesaja 3 ja 11. Verse 11. Ja 11. There's no prophecy that can cancel the word of God. Ei ole profeetia, joka voisi Jumalan sanan estää. He said, oh, okay. Suppose I say I am born again, I'm a child of God. No mies sanoi, mitä jos mä nyt sanon, että mä olen uudesti syntynyt? I said, then your future will be glorious. Sitten mä sanoin, että sun tulevaisuutesi on mahtava. Because it is written. Koska on kirjoitettu. Isaiah chapter 3. Jesaja 3. Verse 10. Jakeessa 10. Isaiah 3 verse 10. Jesaja 3 jakeessa 10. Say ye to the righteous. Sano vanhurskaalle. He shall be well with him. Hänelle käy hyvin. It is written. On kirjoitettu. So today you have a choice. Joten tänään sinulla on valinta. Do I want to be on the side of God? Haluan olla Jumalan puolella. And have a glorious future. Et minulla on mahtava, kirkastettu tulevaisuus. Oh, I want to keep on resisting him. Vai haluanko olla häntä vastaan? And vastusta face, häntä. And face a terrible future. Ja kohdata ikävä tulevaisuus. The choice is yours. Valinta on sinun. Let's bow our heads, please. Lasketaan päämme rukouksi. If you are here this morning, jos olet täällä tänä aamuna, and you have not yet surrendered your life totally to Jesus. Etkä ole täysin antanut elämäsi Jeesukselle. If you are here this morning and you are still living a life of sin. Jos olet täällä ja edelleen elät elämää synnissä. And you want to surrender your life to Jesus. Ja haluat antaa elämäsi Jeesukselle. I want you to do yourself a favor. Haluan, että teet itsellesi palveluksen. I want you to come and stand before me. Haluan pyytää, että tule tänne ja seisot tänne täällä edessä. So I can pray for your salvation. Jotta voisin rukoilla sinulle pelastusta. I'm going to come from 1 to 7. Tulen laskemaan 1-6. Before I say 7. Ennen kuin sanon 7. Come and stand before me. Tule tänne ja seiso edessä. And I will pray that God will save your soul. Rukoilen, että Herra pelastaa sielusi. Forgive your sins. Antaa anteeksi syntisi. And give you a new beginning. Antaa sinulle uuden alun. I'm counting now. Nyt minä lasken. 1. God bless you, those of you already coming. Herra, teitä siunatko, jotka tulitte jo. 2. 2. Three. 3. The choice is yours. Valinta on sinun. Don't wait for anyone. It's an individual decision. Älä odota ketään muuta oman valintasi suhteen. 4. 4. Come and give your life to Jesus. Tule ja anna elämäsi Jeesukselle. Let him save your soul. Anna hänen pelastaa sielusi. Don't wait for anyone. It's your own choice. It's your älä own choice. Älä odota ketään muuta. Se on sinun oma valintasi. It's your own choice. Sinun oma päätöksesi. 5. 5. Oh, don't worry about what your friends may think. Älä ajattele, mitä mun murehdi, mitä ystävät tulee sanoa. Your friends can't help you in the day of trouble. Ystäväsi eivät voi auttaa vaikeuksien päivänä. Only God can do so. Jumala vain voi tehdä sen. Come and surrender your life to him. Tule ja anna elämäsi hänelle. 6. 6. That's the final countdown. If you want nyt to come, viimeinen numero käynnissä. You must come now. Jos aiot tulla, tule nyt. You must come now. Sinun on tultava nyt. Tomorrow will be too late. Huomenna tämä on ohi. Because there may never be another day like this in your life. Koska tällaista päivää ei välttämättä koskaan come, tule enää. The Lord is calling you. Tule, Herra kutsuu sinua. Oh, glory be to God. Kunnia Jumalalle. Now those of you already here and those on the way, te, jotka olette matkalla ja te, jotka olette tässä. Please talk to Jesus Christ. Puhutaan Jeesukselle. And just ask him to be merciful unto you. Pyydä, että hän olisi armollinen sinulle. Ask him to please save your soul. Pyydä, että hän pelastaa sielusi. Promise him you will serve him from now on. Lupaa, että palvelet häntä tästä eteenpäin. And he will give you a brand new beginning. Ja hän antaa sinulle aivan uuden alun. And the rest of us, let's stretch our hands towards this people. Ojennetaan kätemme hänen puoleensa. And intercede for them. Esirukoilla heidän and puolestaan. Pray that the one who saved our souls. Rukoilla, että se, joka pelasti meidän sielumme. Who saved their own souls also. Pelastaisi myös heidän sielunsa. Pray for them, brethren.
Rukoilkaa veljet hänen puolestaan. If only for 2 minutes pray. Vaikka se olisi vain 2 minuuttia, rukoilkaa. That the Savior will do the work of salvation in their lives. Että pelastaja tekisi pelastavan työn heidän elämässään. That they will have a brand new beginning today. Että heillä tulisi aivan uusi alku elämässä. Pray for them, brother. Rukoilkaa veljet heidän and puolestaan. If anyone still wants to come, you are not late yet. Jos joku haluaisi vielä tulla, voit tulla. I will still be willing to pray for you too. Haluan rukoilla myös sinun puolestasi. Thank you, Father. Kiitos, Isä. Hurry up if you are coming. Sieltä vielä tulee ihmisiä. You may wave at me so I know you are coming so that vilkuttakaa, jos olette tulossa rukouspalveluun. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. In Jesus' mighty name, we have prayed. Jeesuksen mahtavassa nimessä olemme rukoilleet. Father, I want to say thank you. Isä, haluan sanoa kiitos. Thank you for your word. Kiitos sanastasi. Thank you for this day of victory. Kiitos tästä voiton päivästä. Thank you for these people who have come forward to surrender their lives to you. Kiitos näistä ihmistä, jotka ovat tulleet antaa elämänsä Jeesukselle. Please accept our thanks in Jesus' name. Ota vastaan kiitoksemme Jeesuksen nimessä. They have come to you now, Lord. He ovat tulleet tänään sinun luoksesi. Please remember your promise. Muista lupauksesi. That whosoever will come unto you, you will no wise cast out. Se, joka tulee sinun luoksesi, sinä et laita häntä pois. They have come now. He ovat tulleet nyt. Please receive them. Ota vastaan heidät. Save their souls. Pelasta heidän sielunsa. Forgive all their sins. Anna anteeksi kaikki heidän syntinsä. Please write their names in the book of life. Kirjoita heidän nimensä elämän kirjaan. And from now on, O Lord. Ja tästä eteenpäin. Anytime they call on you. Aina kun he sinua seuraavat. Please answer them by fire. Vastaa heille tulella, kun he rukoilevat. In Jesus' mighty name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Oh, let someone shout hallelujah. Sanokaa hallelujaa. Now, those of you who have come forward. Those of you who have come forward. Te, jotka olette tulleet tähän eteen. I rejoice with you. Iloitsen teidän kanssanne. Because I'm making you a solemn promise. Lupaan teille. From now on, tästä eteenpäin, I'll be praying for you. Rukoilen teidän puolestanne. So I need your names, tarvitsen teidän nimenne, your address, teidän osoitteenne, and your prayer request. Ja rukousaiheenne. The counselors will collect this information. Rukouspalvelijat keräävät nämä nytten. And give me a copy. Ja antavat kopion minulle. And I promise you, I'll be praying. Mä lupaan, mä rukoilen. You will soon be receiving miracles. Ja sinä saisit oman ihmeesi. And that will show you somebody is somewhere praying for you. Ja joku rukoilee sinun puolestasi. Congratulations. Onnittelut. So there's someone to your. Voisitteko kääntyä tuohon suuntaan? Your right. If you will turn, you follow him. Oikealle päin. You collect information I need. And bring you back very quickly. Pääsette kohta takaisin. Let's clap for Jesus. Taputetaan. Let's clap for Jesus as they go. If you are clapping for Jesus, then do it very well. Jos taputetaan Jeesukselle kunnolla. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. Amen. Amen. Well, you are going to pray a prayer. Nyt me rukoilemme rukouksen. Pray it with all your heart. Koko sydämestämme. And don't pray it quietly. Älä rukoile sitä hiljaisesti. Let God hear you. Anna Jumalan kuulla sinut. Because we are going to have the answer today. Koska me uskomme vastaukseen tänään. So I want you to stand on your feet, please. Joten noustaan ylös, olkaa hyvä. And first of all, shout a big hallelujah. You just lift your voice to him. Nosta äänesi hänelle. I say, Father. Sano, Isä. Send help to me. Lähetä apusi minulle. Go ahead, talk to the Almighty God. Send help to me. Lähetä apusi minulle. Send help to me. Lähetä apusi minulle.
Father, send help, send help, send help. Lähetä apusi, Herra. Go ahead, cry to the Lord. Huuda Jumalan puoleen. God, send help. Jumala, send lähetä help. Apusi. Send help. Lähetä apusi. God has all the help that we need. Jumalalla on kaikki apu, He's the helper of our countenance. Hän on meidän kohtaamisen yes, Lord. Jumala. Father, send help to me. Hän on apumme. Send help to me, O God. Lähetä apusi, Herra. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Send help, send help, send help. Lähetä apua, lähetä apua. Send help, talk to God. Puhu Jumalalle. Send help. Lähetä apusi. Send help. Lähetä apusi. My help comes from the Lord. Minun apuni tulee the Herralta. The maker of heaven and earth. Joka on luonut taivaan my ja maan. My help comes from the Lord. Minun apuni tulee the Herralta. The maker of heaven and earth. Taivaan ja maan luojalta. Thank you, Father. Kiitos, we Herra. Receive help. Me saimme avun. Begin to receive it. Ota vastaan. We receive the help of God. Ota vastaan Jumalan apu. The help apu. Of God. Jumalan apu. The help of God. Jumalan apu. On time help. On time help. On time help. Ajallaan apu. On time help. Ajallaan apu. The now help of God. Sinun nyt apusi. I receive help now. Ota vastaan nyt apu. On time help of God. Ajoissa tullut apu. Rakata pahaya. We receive, we receive, we receive. Otamme vastaan. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Jeesuksen Amen. If you believe help is here, please put your hands together jos uskot, as we että celebrate täällä, Jesus. Help is already here. Apu on täällä. Help is already here. Apu on täällä. Jesus said when we pray, we should believe that we receive. And Jeesus we sanoi, shall have it. Rukoilemme, me tulee uskoa, että olemme saaneet. Say, I shall have it. Sanoit, minä tulen saamaan. Say, I receive. Minä otan vastaan. And I shall have it. Ja silloin minä saan sen. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. So shall it be. Olkoon näin. In Jeesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Today is a special day. We just want to appreciate our regional administrator. It's his birthday today. Can you get him meidän for yksi aluejohtaja, Pastor haluamme, Tutu, please. Hänellä on syntymäpäivät, haluamme huomioida häntä. Pastor Tutu. Pastori Tutu. Please help me find him. I hope he's out there. Auttakaa let's just pray for him hänen. Very sieltä quickly. Hän tulee. Let's put our hands together for Pastor Tutu. Pastor Hallelujah. Tutu. I believe it's not a coincidence. That his birthday falls on today. On please, whatever beautiful thing you wish for yourself, wish it for itsellesi, him. In the name of Jesus. Nimessä, that this help of God will come to him. Että Jumala apu tulee as we hänelle, are praying for help today, rukoilemme hänen let puolesta. God visit him with anna Jumalan vierailla in hänen the name of Jesus. Nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen help nimessä. Of God. Jumalan let help of God come to Jumalan apu hänelle. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen mahtavassa nimessä. Jumalan apu. Help of God. Let Jumalan it come apu. To you, Pastor. Tulkoon sinulle. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Let God answer all his prayer requests. Herra vastatkoon kaikkiin sinun rukouksiisi Jumalan tahdon mukaan. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen. Pastor, you can rise. Let's take a song. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Hallelujah! How old are you now, Pastor? That's our secret. Let's keep it together. God bless you. Congratulations. Onnittelut Jumala siunatkoon sinua. Please, is Pastor Charles Pandi in the house? Pastor Charles. Pastor Charles. We are to do Thanksgiving. Okay, choir, just help us. We're going to do an offering again to thank God, to appreciate the Lord. Ushers, are we in the house? Please help us with envelopes. We want to do Thanksgiving Jumala. Offering. Ushers, just help us as the choir minister to us, kun just to give glory to God. Vuoro palvelee meitä ja annetaan uhrimme Herralle. Okay, so this is just a Thanksgiving celebration. Hallelujah. Kiitos uhri Herralle. So give, joten as the Lord has blessed you. Anna siitä, mitä Herra on sinulle antanut. Hallelujah. Choir, over to you. Vuoro, olkoon hyvä.
Hallelujah. The victory is ours as we sing unto Jesus. Are you ready? One, two, the victory is ours. The victory is ours as we sing unto Jesus. He rejoices when we give worthy praise. Be the shout. Who is defeated? Our God is worthy to be. The victory is ours. Let's go. Where we give what the praise. We the shout. Our God is worthy. Let's go. Everybody, put your hands up. Put your hands up. Put your, hey, come on. Somebody shout hallelujah. All right, we'll sing it one more time. As we sing, we rejoice. With a shout, our God is worthy. Everybody, let me see. Let me see you. Give him praise if you know you got the victory. Listen, come on and shout hallelujah. He's a heart. Sending those hands to the heavens. I have been saved. Hey. In victory. Victory. Come on and shout. Hallelujah. He's the highest. He's under my feet. He's under my feet. So lift those hands to the heavens. I have been saved. Hey. Here we go. In victory. Come on and shout. Hallelujah. Shout! Come on and shout! Come on and clap! Come on and clap! Come on and clap! Come on and dance! Let me see you! Let me see you! Come on and dance! Somebody dance in his presence! Ha!
hallelujah to the Prince of Christ. Shout hallelujah to the Lord of Love. Shout hallelujah to the King of Peace. Shout hallelujah to the Lord of Light. Shout hallelujah, shout hallelujah. Shout hallelujah, shout hallelujah. Shout hallelujah, shout hallelujah. We are the, we are the, we are the, we are the world. Somebody's right. Voitteko antaa aplodit meidän mahtavalle kuorolle? Halleluja. Halleluja. Amen. Amen. We've come to the end of the service today. Olemme tulleet nyt kokouksen loppuun. I just want you to ask one thing of the Lord. Haluan, että kysyt Herralta yhtä asiaa today, ennen kuin lopetamme. That the God of excellence, että täydellisyyden Jumala, the God who has helped us, Jumala, joka on auttanut meitä in these 3 days of conference, näiden 3 päivän aikana konferenssissa, that same God, sama Jumala, we visit your family. Tulee vierailemaan sinun perheesi keskuudessa. Jeesuksen mahtavassa nimessä. Tämä olkoon todistuksena. Se, että tämä konferenssi on ollut. Olkoon noiden todistuksen voima. Alkakoon ne sinusta. Jeesuksen nimessä. Me sovimme yhdessä, että nuo todistukset alkavat tästä hetkestä eteenpäin. Jeesuksen nimessä. And may the Lord bless the offerings, Herra, siunatkoon uhrit. The thanksgiving offering of his people, kaikki nuo kiitosuhrit. In Jesus mighty name. Jeesuksen mahtavassa nimessä. Amen and amen. Amen ja amen. Praise the name of Jesus. Ylistys Jeesuksen nimelle. Somebody shout hallelujah. Joku huutakaa hallelujaa. Hallelujah. Amen. Amen. There is no doubt about it. Ei ole epäilystäkään. Finland shall never be the same again. Suomi ei tule koskaan olemaan enää sama. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. What God has started today, mitä Jumala on tänään aloittanut? This is just the beginning. Tämä on vain alku. There shall be many more. Tulee vielä paljon lisää. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Go well and be blessed. Menkää ja olkaa siunattuja. Let's share the grace. The grace of our Lord Jesus Christ. Olkoon Herran armo yllämme. The love of God. Jumalan rakkaus. And the sweet fellowship of the Holy Spirit. Ja myöskin Pyhän Hengen. Be with us now and forevermore. Meidän kanssamme aina. Please Amen. Tell somebody, surely. Sanokaa, varmasti. Goodness and mercy. Hyvyys ja armo. Shall follow you. Seuraavat sinua. All the days of your life. Elämäsi loppuun asti. And you shall dwell in the house of the Lord. Ja sinä tulet asumaan Herran huoneessa. Forever and ever. Ikuisesti ja ikuisesti. Amen. Amen. God bless you. Bless you. God bless you. Go well. Hello everybody, you can buy the EMC program from the media team. You can buy the EMC program from the media team. God bless. In the morning when I wake up, I will sing my praise. Hey! I will shout for him. You have been my help. In the morning, in the morning. In the morning when I wake up, I will sing. Praise us, I will shout for him. You have been my help forever. Give me
you dance? Hey, where's your dance? Hey! Everybody lift up your dance. Let me see you dance. Waiting for you, but we are going to continue this party. Are we ready? Hey, children of God, yes, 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 children of God, yes. You shout hallelujah, yes, shout hallelujah to the Lord forever. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Somebody shout hallelujah, hallelujah. Are you ready? Hey, hey. Did we ask of you one thing that we desire? That as we worship you, Lord, come and change. Lord, come and take our lives. One thing we ask of you. One thing that we desire. That as we worship you, Lord, come and change. Lord, come and take our lives. You see what we said? Arise, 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 take your place.
worship you. Lord, come and change. Lord, come and change our lives. This is what we say. The victory, everybody, everybody, the victory.
What you say? The victory of the Lord is on his hand. All over your life. The victory. The victory. In the nation of Finland. The victory. Come on, declare it. Say. The victory of the Lord is coming. Are you ready? One, two, one. He's coming. Hey! He's coming down. He's coming down. He's coming down. He's coming down. Oh, he's coming down. He's coming down. He's coming down. He's coming down. He's coming. He's able.
mighty, he's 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 mighty, our healer, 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 hey, I rejoice, I rejoice. Rejoice, I rejoice, I rejoice. Listen, ha. Creator of the universe, what can you do? What can you do, Jesus? He's gonna fulfill. He's gonna fulfill.
wave it in the air. Get something in your hands and wave it in the air. Get something in your hands and wave it in the air. Get something in your hands and bring it down. Wave it in the air. Bring it down. Listen, I said get something in your hands and wave it in the air. If it is your tie, you can take it off. You can take off your shoes. But we are waving because we are victorious. It's a wave of victory. Amen. It's a wave of celebration. Amen. It's a wave of healing. Amen. Yes. I want you to... Where is something in your hands? Take off your jacket. Get something in your hands. Somebody take something in your hands. Are you with me? Are you ready? Are you ready? Where is something in your hands? Get something in your hands. Are you ready? One, two, hey! Get something in your hands. And wave it in the air. Get something in your hands. And wave it. Get something in your hands. And wave it in the air. Get something in your hands. And wave it in the air. Get something in your hands. And wave it in the air. Get something in your hands. And wave it in the air. Get something in your hands. And wave it in the air. Get something in your hands. And wave it in the air. Get something in your hands. And wave it in the air. Get something in your hands. And wave it in the air. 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 Somebody shout glory! Are you tired? Break it down. I dare you. Break it down. I want to see the last person that will leave the hall today. I will praise till the devil vex. Are you still with me? You can get your last minute miracle now. You can get your last minute breakthrough now. We are not joking. We are not just praising because we want to do it. I said, get something in your hands and wave it in the air. Get something in your hands and wave it in the air. Get something in your hands and wave it in the air. Get something in your hands. One, two, three, go! Get something in your hands and wave it in the air.
victory. Aye, he has given me victory. Aye, aye, he has given me victory. Aye, he has given me victory. Blessings, I will receive. Ah, yeah.